Tervehdys ihmiset. Yksi sellainen vakkariaihe, josta tietyt lukijat ja katsojat on jaksanut urputtaa mulle mun nettivaikuttamisen ihan alusta saakka, on se, että miten mä oikein voin pelkistää sukupuolen ainoastaan biologiaan. Et miten mä voin niin kun jättää huomiotta sukupuolen kaikki muut ulottuvuudet kuin sen biologian. Ja vastaus on, että mä en ajattele sillä lailla, vaan on ihan täysin itsestään selvää, että sukupuolella on ihmiseliölle erilaisia merkityksiä eri konteksteissa, ja että niin kuin sukupuolella on ihmisen elämässä niin kuin kaiken näköisiä merkityksiä. Ja mä oon mun blogissa analysoinut näitä asioita jo pariinkin kertaan, joten mä en mene nyt tässä videossa niin siihen tarkemmin, että jos aihe kiinnostaa, niin voit mun blogissa tosiaan mennä lukemaan niitä mun pidempiä kirjoituksia, mä linkkaan ne tohon alas. Mutta sanon nyt lyhyesti, jos sä oot ihan täysin uusi katsoja, niin mä oon mun blogissa analysoinut sukupuolen ominaisuuksia, ei kun ulottuvuuksia, 5 kappaletta, joista ensimmäinen on biologinen, toinen on sosiaalinen, 3. on kulttuurinen, 4. on yhteiskunnallinen ja 5. on sisäinen, eli sukupuoli-identiteetti. Ja tällä videolla niin mä haluan nyt havainnollistaa sitä, että mitä se tarkoittaa, että sukupuoli voi olla jotakin muutakin kuin biologiaa. Koska mä tiedän, että mun katsojissa on myös aika paljon konservatiiveja ja sit semmosia perusheteroita, joille tää koko tää trans ja tää aihe on niinku täysin uusi. Niin nyt mä haluan havainnollistaa teille, että mitä tää oikeastaan tää kaikki tarkoittaa. Ja mä teen sen nyt sillä lailla, että katsotaan yhdessä tämmösen amerikkalaisen transsukupuolisen tubettajan kuin Blair White, niin video. Eli tää Blair White on siis biologinen mies, joka on käynyt noi transhoidot naiseksi. Ja hän on siis niin kun täysin läpimenevä naisena, mikä tarkoittaa siis sitä, että jos sä näet hänet, niin ei sulle tule mieleenkään, että kyseessä on biologinen mies. Joten mä haluan nyt näyttää teille tämmösen videon, jossa tää Blair White menee julkisella paikalla miesten vessaan. Ja katsotaan, että mitä tässä videossa tapahtuu. XY equals men's room. XX equals ladies room. It's really not that hard, Blaine. Passing doesn't matter. Stay in the men's restroom. What up? Welcome back to my channel, and thank you to Scentbird for sponsoring today's video. So I have noticed a certain sect of the more radical feminists and the more really, really, really conservative people who comment on my videos and on my Instagram and tend to tell me that they think I belong in the men's restroom, as you saw. And for me, you know, instead of getting angry at these people, I actually think it's pretty silly, but I decided I'm going to take them up on their little challenge. I'm going to go film myself going into the men's restroom in a bar on Sunset Boulevard, because I'm crazy. Now, I have not stepped foot into a men's public restroom for many years, obviously since before I transitioned, and I actually steer clear of most public restrooms in general because I'm a bit of a germaphobe, but that's beside the point. So we're gonna film this little adventure, we're gonna see hopefully some reactions, and hopefully portray how illogical it is, regardless of how you think of trans people, regardless of what you think I am, that I probably don't belong in the men's restroom. I just don't. But also, maybe I'm proven wrong. Maybe there will be no commotion. I really don't know. We're gonna see. So let's go. Okay, guys, so I am in the car on the way to the bar. I'm so nervous. Now let's go to the bathroom. Okay, so we're at the bar, and one thing I didn't think about is that I'm actually legally female. Like, I've changed my gender legally, so I'm technically breaking a law by using the men's bathroom. Didn't really think about that, so hopefully I don't get arrested for YouTube. I'm filming. Has
Should I use the urinal? Wait, am I in the restroom or are you in the restroom? Is this the men's or the women's? Pretty sure this is the men's. Sorry. I think this is the right one though, sorry. Okay. Sorry, I was confused or something. Yeah, do you want to take a picture? Sorry. Sure. Are you okay being on YouTube? Yeah, that's fine. I'm okay. Okay, you guys, so the bathroom was really gross. The sink was broken. The urinals were... Sorry, I'm gonna ask you guys to leave. Can you close your tab, please? Close the tab? Yeah. We're gonna have to ask you. Okay, what happened? Oh, okay. Okay, okay. Yeah. Sorry, I'll tab out. I'll tab out. Sorry. Sorry. No worries. I just got kicked out. Literally, if that is not proof enough. Girl. Alright, you guys, I just got home. So, in conclusion, I had someone in the bathroom asked me if I was supposed to be there. He was confused. I had someone react really funnily when I walked in. And I got kicked out of the establishment for using the men's restroom. So despite being trans and being born male, it's clearly not the place for me to go. Eli mitä tässä videossa nyt tapahtui? Elikkä tämmönen Blair Whiten kaltainen kaikki transhoidot läpikäynyt transsukupuolinen ihminen aiheuttaa hämmennystä sillä, että hän menee hänen biologisen sukupuolensa mukaiseen vessaan. Koska biologinen sukupuolihan on siis täysin muuttumaton ja biologista sukupuolta ei voi ikinä vaihtaa. Eli tämä Blair tulee ikuisesti olemaan biologisesti mies. Mutta se, että mitä pystyy vaihtamaan, on niin kutsuttu sosiaalinen sukupuoli. Eli sosiaalinen sukupuoli tarkoittaa sitä, että miten niin toiset ihmiset sut näkee ja miten sut kohdataan sosiaalisissa tilanteissa. Eli tämä Blair on, koska hän on siis käynyt tämmöinen niin kuin kehonmuokkaushoidot läpi, semmoiset, jolloin niin kuin hänestä on tullut niin naisen näköinen, että ihmiset, kun he näkee hänet, niin he näkee naisen. Ei kukaan näe tätä Blairia niin kuin miehenä. Eli tästä on kyse nyt niin kuin, sukupuolen vaihtamisessa, eli transsukupuolisuudessa, eli transhoidoissa. Eli siinä, että sä saavutat niin kuin, kehollisesti sellaisen tilan, jolloin sä tulet sosiaalisissa tilanteissa kohdatuksi vastakkaisen sukupuolen yksilönä. Ja nyt tämä Blair on onnistunut tässä. Eli Blair on onnistunut vaihtamaan hänen sosiaalista sukupuolta. Eli nyt tällaisen Blairin kaltaisen ihmisen kohdalla niin ei ole millään tasolla mielekästä kohdella häntä niin yhteiskunnassa miehenä siitä huolimatta, että hän on biologinen mies. Eli jos tällaiset henkilöt nyt niin kuin pakotetaan käyttämään miesten vessoja tai miesten pukkareita, niin sillä niin kuin aiheutetaan hämmennystä, koska ihmiset uskoo sitä, mitä ne näkee. Ja kun ne näkee Blairin, niin ne näkee naisen. Ja nyt tämä tällainen juridisen sukupuolen vaihtaminen, eli tämä tämmöinen transhoitoihin kuuluva aspekti, että henkilö saa vaihtaa hänen niin kuin henkilötunnuksen sukupuolimerkinnän vastakkaisen sukupuolen merkinnäksi, niin koskee tämmöisiä yksilöitä. Eli tätä varten tämä tämmöinen niin kuin juridinen sukupuolen vaihdos on alun alkaenkin toteutettu. Eli toisin sanoen siis juridisen sukupuolen vaihtaminen on poikkeuslupa sellaisille ihmisille, jotka eivät enää muistuta heidän biologisen sukupuolen yksilöä.
Eli tästä on nyt transsukupuolisuudessa kysymys. Transsukupuolisuudessa on kysymys sukupuolen vaihtamisesta. Eli se tarkoittaa sitä, että sä oot biologisesti sukupuolta X ja sä vaihdat sukupuoleen Y, joka pitää sisällään sen sukupuoliroolin. Eli transsukupuolisuus ei sillain niin kuin lähtökohtaisesti ole mitään sukupuolineutraaliutta, eikä se ole yhteiskunnallisten sukupuoliroolien hajottamista, vaan se on sitä, että hänen henkilökohtaisessa elämässään vaihtaa yhdestä sukupuolesta toiseen sukupuoleen ja elää sen niin kuin kohdesukupuolen yksilönä. Ja nyt tämä, mitä mä äsken kuvailin, on sellaista, mitä mä kutsun itse perinteiseksi transsukupuolisuudeksi. Ja mä käytän termiä perinteinen transsukupuolisuus nyt tarkoittamaan sitä, että mitä transsukupuolisuus joskus aikoinaan oli ja mihin niin kuin transsukupuoliset ihmiset aikoinaan pyrki, kun nykyään, kun puhutaan transsukupuolisuudesta tai transihmisistä, niin sillä usein viitataan johonkin niin kuin semmoisiin ihmisiin, ketkä ei niin kuin muistuta tämmöisiä niin kuin Blair Whiten kaltaisia ihmisiä ollenkaan. Esimerkiksi niin kuin jotkut muun sukupuoliset, niin kuin ei se ole transsukupuolisuutta. Koska transsukupuolisuudessa on ihan, niin kuin, siinä on niin kuin ihan itsestään selvää, että mitä sä koet olevasi ja mihin sä pyrit. Kun taas mun sukupuolisuus, niin kuin mä en ole vieläkään ymmärtänyt, että niin kuin mitä mun sukupuoliset oikeastaan kokee olevansa, mihin ne pyrkii, millä perusteella ne tarvii jotain niin kuin kehonmuokkaushoitoja. Koska ei ole olemassa mun sukupuolisia sukupuolia. Eli sä et voi vaihtaa sukupuolta mun sukupuoliseksi. Mutta sä voit vaihtaa tavallaan sukupuolta joko naisesta mieheksi tai miehestä naiseksi. Mutta sä vaihdat nyt nimenomaan sitä sosiaalista sukupuolta, eli sitä, että miten sä tulet kohdatuksi, koska biologinen sukupuoli on täysin muuttumaton. Ja tästä päästään seuraavaan aiheeseen, eli dysforiaan. Kun nykyään transaktivisteille on aika yleistä, että ne erottelee toisistaan kehodysforian ja sosiaalisen dysforian, ja ne sanoo, että Voi olla olemassa sellaisia transsukupuolisia, keillä on niin kuin sosiaalinen dysforia, mutta ei kehodysforiaa. Tai että voi olla transsukupuolisia, keillä ei ole dysforiaa ollenkaan. Kun vielä mun aikaan dysforia tarkoitti sellaista pakettia, johon sisältyy sekä kehodysforia että sosiaalinen dysforia. Ja miksi näin on? Johtuu siitä, että se sun kehollisuus aiheuttaa sen sosiaalisen dysforian. Eli nämä kaksi NS-dysforian muotoa on niin kuin kytköksissä toisiinsa. Eli se sosiaalinen dysforia aiheutuu siitä, että sulla on niin kuin sellainen keho, että sä tulet kohdatuksi niin kuin omasta mielestäsi väärällä tavalla. Eli nyt, jos käytetään taas tätä Blair Whitea esimerkkinä, eli hän on biologinen mies. Ja jotta hän voi tulla ylipäätään sosiaalisesti kohdatuksi, niin kuin naisena, niin hänen täytyy käydä läpi ne keholliset hoidot. Ja juuri niiden kehollisten hoitojen kautta hän voi saavuttaa sellaisen tilan, että hän tulee niin kuin sosiaalisesti kohdatuksi naisena. Ja sä et voi tulla sosiaalisesti kohdatuksi minään muuna kuin sun biologisen sukupuolen yksilönä, ellet sä läpikäy näitä niin kuin, kehollisia transhoitoja. Eli tää on niinku, näitä asioita ei niin kuin voi erottaa toisistaan. Ja joten niin kuin, mä en niin kuin oikeasti yhtään ymmärrä näitä niin kuin moderneja transaktivisteja, että niin kuin, mitä ne oikein selittää niin kuin oikeasti. Musta olisi kiva, että ne joskus niin kuin selittäisi oikeasti auki, että niin kuin, mihin ne pyrkii, mitä ne kokee olevansa, koska mä en ymmärrä niin kuin ollenkaan. Täällä ei ole transsukupuolisuuden kanssa yhtään mitään tekemistä. Ja tässä on nyt siis se syy, että minkä takia mä itse en kannata tätä tämänhetkisten transaktivistien tätä juridisen sukupuolen älämölöä. Eli sitä, että no, jos olette yhtään seurannut transaktivistien juttuja, niin nehän sanoo, tai niin kuin käyttää siis tällaista kieltä, että juridisen sukupuolen vaihtaminen pitäisi olla mahdollista ilman näitä niin kuin lääketieteellisiä hoitoja, jotta vältyttäisiin turhilta transhoidoilta. Mutta kun ei ole olemassa transsukupuolisen ihmisen kontekstissa turhia transhoitoja. Eli jos nyt jotakin semmoisia turhia transhoitoja on olemassa, niin ne on nimenomaan sitä, että ketkään muut kuin tällaiset Blair Whiten kaltaiset ihmiset niin päätyy menemään transhoitoihin. Ja
heidänkin kohdalla pitää olla oikeasti varovainen, koska sen transkokemuksen taustalla saattaa olla kaiken näköisiä syitä. Eli se on niin kuin oikeasti monimutkainen vyyhti, että mistä se semmoinen tosi syvä dysforia ja transkokemus oikeastaan edes tulee. Esimerkiksi mä en itse ole koskaan ollut mikään sukupuolineutraalius-ihminen, vaan mä olin nimenomaan perinteinen transsukupuolinen. Ja silti mä oon nyt tässä. Mutta tähän aiheeseen mä nyt en tällä videolla mene enempää. Ja juurikin siksi, koska tämä transprosessi, eli siis sukupuolen vaihdosprosessi, on niin kuin paketti, johon kuuluu nyt nämä kaikki. Eli se juridisen sukupuolen vaihtaminen on niin kuin semmoinen eräänlainen kirsikka kakun päälle. Sen jälkeen, kun sä olet käynyt ne keholliset muokkaushoidot, niin sitten sen jälkeen sä saat niin kuin oikeuden tämmöiseen yhteiskunnalliseen poikkeuslupaan. Ja se syy, miksi on olemassa tämmöinen poikkeuslupa, on juurikin se, että meillä on semmoisia yksilöitä, jotka nyt niiden transhoitojen takia eivät enää muistuta sitä biologisen sukupuolensa yksilöä. Eli just semmoisia niin kuin tämä Blair White. Eli niitä ei vaan ole niin kuin mielekästä enää kohdella heidän biologisen sukupuolensa yksilönä. Eli tämmöiset niin kuin juridisen sukupuolen vaihdokset tai tämmöiset niin kuin nimenmuutosten vapautukset ja tällaiset, niin kuin, niitä ei ole tarkoitettu semmoisille ihmisille, jotka nyt kokee olevansa vähäsen jotenkin androgyynejä tai jotka haluaa rikkoa sukupuolirooleja tai jotain niinku... Ei. Et mä en oo niinku kuullut yhtäkään hyvää perustelua sille, että miksi kenenkään muun kuin tämmösen Blair Whiten kaltaisen ihmisen pitäisi saada vaihtaa hänen juridista sukupuolta. Elikkä siis tämmönen biologiasta puhuminen ja sitten tämmönen niinku turhan sukupuolisekoilun ja sukupuolten häivyttämisen vastustaminen ei ole transfobiaa. Koska kyllähän nämä asiat on nyt niin kuin niille transsukupuolisille niin kuin itselleenkin niin kuin ihan itsestään selvää, ja heille on myös niin kuin täysin selvää, että niin kuin mitä he kokee olevansa ja mihin he pyrkii. Esimerkiksi tämä Blair Whitehan on itse siis, hän on transsukupuolinen, hän on konservatiivi, ja hän suhtautuu niin kuin erittäin kriittisesti tähän tämänhetkiseen LGBT-liikkeeseen ja kaikkeen sukupuolten moninaisuuteen ja tällaiseen. Että nämä asiat ei ihan oikeasti ole ristiriidassa toistensa kanssa. Ei mulla muuta tällä kertaa. Toivottavasti tämä nyt valaisi asioita ihmisille ja myös niille änkyräkonservatiiveille, jotka nyt siellä ruudun takana myöskin kattelee.